Moitube. Eli tänään taas pelataan. Joo. Elikkä niin ei nyt tullut 50 tykkäystä, ei tullut läheskään kun ei vieläkään ole tullut yhtään tykkäyksiä. No niin, ei voi pelata minipeliä. Tehdään sitten jotain maata. Tehdään vaikka teisi. Mä teen Little Big Planet maailma. Joo, mä menen siihen. Verkkopeli, joo. Okei, juu. Joo. Niin. Tämä on siis verkkopeli, mä pelaan tätä muiden tyyppien kanssa. Se on niin hyvä musa, mä pistän. Ja nyt ei voi sanoa, että mä teen Little Big Planet videon, koska tää on minä, mutta tää on Little Big Planet maailma. Siis tää on niin kuin se mun raketti. Onks tää vähän outo raketti teidän mielestä? Varmasti. Yritti uida laavassa, no enkä muutas yrittänyt uida. Mä hyppäsin sinne ihan tahallani. Siis mä nyt missasin kaikki nämä. Niin mä lähden kierteellä täällä ilman ruokaa. Tässä on lusikoita ja veitsiä ja haarikoita ja kaikkea. Mä en tajuu mitä noi ruoka tai nää blogit siis niinku merkkaa. Saksassa ei saa. Mennään tänne. Oho. Mä vähän parkkouraan täällä. Ui. Auts. Pitääköhän mun mennä tonne? No ei tuolla pääse mihinkään, joten mä menen ehkä tänne sitten. Vähän täällä on. Matkani täällä on niistä sääntöjä. Aika hienon värisiä sääntöjä. Mä menen vuoristorataan. Onks tää vuoristorata? Ei. Tai en mä tiedä. Kai. Go! On tää näköjään. Joo, tää menee tänne Valaan suuhun. Joo, nyt mä muistan tän. Siis mä oon nyt Valaan suussa. Ja nyt tää menee nyt joutoon paikkaan. Apua, en mä tänne halua. Tää menee takas sinne aloituspaikkaan. Ei. Meniks tää muuten? Nyt tulee paras musa ikinä. Ehkä. Takas rakettiin. Täällä onkin ruokaa. Noin.
Lighting. Apua. Mä en pääse täältä pois. Miten täältä pääsee pois? Täällä on vähän maalauksia ympäri. Wow! Maalaus voidaan käyttää koristeena. No kuka sitä ei nyt olisi tiennyt, että sitä käytetään koristeena. Noin. Troll. Tää menee elämässä sodasyklus mitään. Tästä kestää ihan sen kauan. Siis okei. Pysäkki. Mä odotin, että siellä olisi ruokaa. Joo. Puuta. Noin. Noin, no sitten mä Joo, työpöytä olisi ihan kiva katsoa. Noin. Noin. No, lisää puuta. Noin, mä teen lisää. Se on hakku. Siis what? Mun pitää ruveta matkaamaan kohta. Joo. Lopetetaan nopeasti nyt sen peli. Joo, mä pelaan vielä hetken. Hakku, sano sikkualla. Ja puukirves, puulapio ja tässä on leikkikamat vissiin. Tuon voi heittää nytkin haneen tai sitten mä pistän sen tohon, se on niin ihan siinä. Noin. Mitä tää on? Eihän tää oo mitään. Miksi mä tää pistin tähän? Kohti Little Big Planettia maata. Siis tää on niinku se ykkösen puutarha mun mielestä. Joo, tää on ykkösen puutarha. Jee, tässä voi parkkourata. Ui. Siis. Pitääks mun mennä tänne? Pitääkö parkkourata täällä? Joo, ja sit kokemusta on